Katsotaan sitten vähän tarkemmin näitä kuvia näyttelyssä. Eli meillähän on tosi hieno kuva-arkisto Espoon kaupungin museossa. Löytyy kuvia eri aikakausilta. Niin kertoisitko Minna, että miten nämä valikoitu nämä kuvat tänne näyttelyyn, kun meillä on vain yksi kuva jokaisesta kaupungin osasta? No, kuvavalinnat teki näyttelytyöryhmä ja me yritettiin saada mahdollisimman monipuolinen kattaus näistä kuvista tänne näyttelyn seinille. Ja siellä valinnoissa painoi sitten tällaiset asiat, että haluttiin rakennettua ympäristöä, ihan sitten rakennuksista kuvia, jopa niistä yksityiskohtiakin joistain näkyy. Sitten meillä on täällä maisemakuvia pelkästään ja sitten on jonkun verran interiörikuvia, mutta pääsääntöisesti nämä on ulkokuvia. Sitten on tiestöä, kaikenlaisia kulkuvälineitä ja tietysti ihmisiä haluttiin mukaan kuviin ja heidän sitä ihan normaalia arkeaan. Ja kaiken kaikkiaanhan tässä kuvasarjassa oli kuvia 326, jotka sitten kaikki näkyvät täällä näyttelyssä. Suurin osa on tuollaisella diaprojisoinnilla esitettynä ja tosiaan 56 kuvaa on seinille ainoastaan sitten päätynyt. Ja kuvat on pääsääntöisesti 1930-luvulta 1980-luvulle ja kuvaajana on ollut ihan tavalliset espoolaiset, mutta jonkun verran on myös ammattivalokuvaajien kuvia ja sitten myös henkilökunnan virkatyönä ottamia valokuvia on mukana. Tämä kuva Matinkylästä on yksi mun henkilökohtaisista suosikeista. Tämä on Jussi Kauton kuva vuodelta 1972, jolloin nämä elementtitalot oli ihan upouusia ja uuden aikaisia. Ja näihin aikoihin maalta muutti paljon ihmisiä lähiöihin ja nämä talot on just niitä, mistä usein kuulee puhuttavan tämän ajan muistoissa. Niissä muistellaan keskuslämmitystä, kylpyhuoneita, moderneita keittiöitä, mitkä oli ihanuuksia. Ja autoistuminen oli tähän aikaan myös kovassa vauhdissa ja näissä uusissa lähiöissä parkkipaikoille varattiin paljon tilaa, kuten näkyy. Itse mä tutustuin Matinkylään 90-luvun alussa, jolloin mä aloitin leipurin opinnot siinä Matinkylän ammattikoulussa, jota ei enää ole. Ja silloin Matinkylä oli just tämän näköistä kaikkinensa, että sillä erotuksella, että nämä talot ei olleet patinoituneet kovin kauniisti. Se oli aika rähjästä, etenkin se Ostarin seutu. Ja ylipäätään Matinkylällä oli paljon raffimpi maine kuin Leppävaaralla, josta mä itse tulin. Ja mua vähän ehkä jopa pelotti kulkea noilla kulmilla, mikä ei tietysti ollut millään lailla perusteltua. Ja nythän, mikäli mä oon oikein ymmärtänyt, niin näitä tämän ajan taloja on ehostettu ja remontoitu. Ja 2000-luvulla rakennettu uusi Matinkylähän on jotain aivan muuta. Hugo Rustedt kuljettaa kesävieraita noin vuonna 1930 Pukkisaareen, joka kuuluu Matinkylän kaupungin osaan. Pärmannin kalastajaperhe Pukkisaarelta noin vuonna 1908. Pärmannin perhehän oli sukua Penttalassa asuneelle Arvid Nyholmin äidinpuoleisille isovanhemmille. Matrosoffin huvila todennäköisesti 1910–1920-lukujen vaihteessa. Nykyisin rakennuksessa toimii ravintola Villa Pentry. Osoite on Nuottarinne 2. Elin Fredriksson Matinkylän kartanon portailla 1940-luvulla. Vanha päärakennus paloi vuonna 1947. Matinkylän kartanon uusi päärakennus, joka nousi vuonna 1948 palaneen tilalle. Puutarhassa oli viinimarja pensaita ja omenapuita. Friissansin kartanossa asui sotien jälkeen useita perheitä. Ketolan pojat leikkivät tuulimyllyn itäpuoleisella lammikolla lumisena vappuna 1957. Friissansin kartano kesällä 1976, jolloin osassa rakennusta vielä asuttiin. Purkutuomion talo sai 1981. Matinkylän kerrostaloalueen rakentamisen esittelykilpi. Valmistumaisillaan ovat asunto-osakeyhtiöt Anjankuja 3, Elsankuja 3 ja Mirjankuja 2. Kampaamo Matinraitti 14 vuonna 1972. Viimeisenä kuvana on maisema, jossa on mahdollisesti Kauklahden väylä 1970-luvulla.